No niin, tervetuloa tänne Laatufilmi-iltaan taas. Ja tänään ollaan kokoonnuttu taas katsomaan vähän lisää filmiä. Ja odotellaan tässä apassia, että se tulee tänne. Mutta hei, sulla oli tää kotiläksy. Tähän jaettiin jo silloin... Aikaa sitten. Eikö tää ole Strike-kommando illassa? Joo, taisi olla vai olisiko peräti ollut sitäkin ennen, niin. Mutta mä en vaan niinku ole saanut aikaiseksi. Tai jotenkin tää on unohtunut tonne hyllyyn niin, ja en oo muistanut katsella. Sä olit välillä vähän kipeäkin siinä välissä. Joo, ja sit mulla oli kova toi politsioputki käynnissä, niin ei kerkennyt sitten keskittyä muuhun. Mutta kyllä on nyt iloinen ja entistä parempi ihminen, kun on saanut katsella Haulin kakkosesta. No niin, kerropas nyt sitten Haulin kakkosesta. No, mitäs tästä nyt voisi sitten oikein lähteä kertomaan, että tämähän on jatko-osa hyvin ikoniselle, klassiselle ja ehkä niin kuin hyvinkin pioneerimaiselle ihmissusielokuvalle, eli Haulingille, Joe Danten klassikolle. Ja sitten täällä hyvin kysytäänkin täällä Arrown hienon Blu-ray-julkaisun kannessa, että kuinka tehdään jatko-osa tämmöiselle elokuvalle. Kyllä tämä kakkonen on varmaan niin kuin edustaa sitten kaikkea semmoista, että mitä ei kannata tehdä, kun tekee tämmöiselle ikoniselle leffalle jatko-osa. No joo, miksi niin päättelet? Siis no, ensinnäkin siis tämähän on käsittämättömän tyhmä elokuva. Siis joo. Oikein semmoinen niin kuin pölvästimäinen ja semmoinen niin kuin... On taas kaikki tarinankerronnan ja käsikirjoittamiseen ja kaikki semmoiset niin kuin perus jotenkin ohjeet heitetty romukoppaamaan. Joo, ja tämähän on tosiaan Philippe Moran ohjaaja, tämä australialainen tämmöinen genriohjaaja, joka on muun muassa Mad Dog Morganin ohjannut ja liudan muita. Ja hänellä on nyt sitten ollut hyvin erilainen kyllä ote siihen tekemiseen kuin Joe Dantella. Ja tähän lähtee siis elokuva siitä, että muistaakseni tässä oli joku tämmöinen nuori journalisti, joka oli kuollut, ja hänen sitten joku veljensä tai muu sukulaisensa, jota esittää muun muassa muuten Reb Brown. Lähtee sitten selvittämään, että on niin kuin siinä alussa on hautajaisissa, ja täällä tulee sitten toinen tämmöinen ikoninen kasvo, Christopher Lee, tulee sitten vaan yhtäkkiä sanomaan, että hei, tämä sun kuollut kaveri, se oli ihmissusi. No sitten tätä lähdetään sitten selvittämään tietysti alkulähteille, eli Romaniaan, Transylvaniaan, ja ihanasti sitten sotketaan kaikki taas niin kuin vampyyrikliseet siihen, että mitä ihmissusi sitten pelkää ja mihin se kuolee ja kaikkea semmoista. Ja täällä on tämmöinen klaani sitten näitä ihmissusia, joka on tämmöinen vähän niin kuin ehkä jollain tavalla sadomasokistinen, hyvin seksuaalissävytteinen sitten klaani, jonka johtajana on tämä Stirba, eli Sybil Dunning. Komeasti, siinä kyllä nyt sitten production designit on tapissa, eli tässä on tämmöinen upeasti nahkaan ja kaikenlaiseen metalliharniskaan puettu sitten Sybil Dunning. Vähän harmittaa kyllä, että mä en sitten tästä nyt, mä katsoin sen leffan ja olin kyllä mykistynyt siitä, että miksi mä en ole nähnyt tätä aikaisemmin, koska siis äärimmäisen viihdyttävähän tämä oli ja semmoinen helposti katsottava ja nautittava kaikessa kalkkunaisuudessaan, että Christopher Lee vetää hienon roolin ja Reb Brown pääsee huutamaan niin kuin omaan elementtiinsä. Ja... Pystytkö imitoimaan sitä huutoa? Kyllä ehdottomasti voin suositella kaikille niin kuin tämmöisen roskaisen tai kalkkunaisen ihmissusi, hirviö, kauhuelokuvan, minkä tahansa kalkkunaelokuvan katsojille. Mutta se täytyy vielä sanoa, että siis tämä koko Howling-sarjahan on lähtenyt hienosti lentoon sen jälkeen, sen ykkösosan jälkeen, että jos se ykkösosa on semmoinen kuitenkin klassikko, niin kaikki jatko-osat ei todellakaan täytä tätä määritelmää, ellei sitten puhuta ihan tietyn sarjan klassikosta. Oi, tässä olisi kyllä apasille haaste. Kotiläksy etiä. Mullahan on tulossa tuossa kolmeen. Joo. Hei, tosiaan niin... Joo, siis erikoismaininta. Mä en muista, että tämä tuli varmaan Strike Commando illasta ihan just sillä perusteella, että kun kyseessä on Reb Brown -elokuva. Kyllä mun mielestä on upeeta, että Reb Brown on saatu jotenkin kästättyä kuitenkin tämmöiseen niin kuin selkeästi ison studion, ison budjetin hienoon elokuvaan. Hieno, Reb Brown, yes. Ja se taitaa olla Reb Brownin aina on kauhuelokuva. Niin, kyllä varmasti on niin kuin action-painotteinen niin, näin ja selkeästi niin, eniten. Niin, ja, no. Mutta hei, kiitos. Näillä etelä niin. Ja sitten varmaan seuraavaksi puhutaan jostain ihan muusta. Joo. Know then that it is the year 10,191. In this time the most precious substance in the universe is the spice melange. The spice extends life. The spice... exists on only one planet in the entire universe. The planet is Arrakis.
No niin, nyt ollaan katsottu sitten tämä Dune-elokuva, jonka on siis David Lynch ohjannut vuonna 1984, ja tämä perustuu Frank Herbertin samannimiseen kirjaan, joka on kai 60-luvulla kirjoitettu. Tämmöinen eeppinen, eeppinen avaruusooppera. Eli siis tämähän kertoo tämmöistä aatelissukuista, jotka taistelee sitten tästä dyyniplaneetasta, missä viljellään tätä tämmöistä... Arrakis. Niin, Arrakis, missä viljellään tämmöistä spicea, joka mahdollistaa sitten tämän avaruuden vääntämisen sitten silleen, että sillä pystyy niin kuin liikkuun paikasta toiseen niin kuin ajatuksen nopeudella. Jotain tämmöistä. Voitaisiin tässä niin kuin vähän niin kuin verrata siihen uuteenkin sitten samalla, koska niin kuin, nämä on kuitenkin perustuu samaan materiaaliin. Ja yllättävän paljon samanlaisia nämä on. Joo, ja se oli visuaalisesti joo. Yllättävän. No, sehän täytyy niin kuin... Lyönään tässä nyt heti pohjat käteen, että kukaan meistähän ei ole lukenut sitä kirjaa, mutta varmaan meillä molilla on aika vahva käsitys siitä, että mitä se pitää sisällään. Eli siis sen mä tiedän, että sen kyseessä on ihan älyttömän massiivinen ja semmoinen eeppinen ja niin kuin maailmoja tosi syväluotavasti niin kuin kuvaava tämmöinen niin kuin skifikirjallisuuden raamattu. Ja, niin kuin... ja myöskin semmoinen niin kuin New Age-meininki, koska tässähän on paljon näitä niin kuin henkilöiden ajatuksia on, ja sitten semmoisia niin kuin, vähän niin kuin metatasoja siinä, että niin kuin, tämä on niin kuin tämmöinen Messias, The One, tämä päähenkilö, ja siitä tulee tämmöinen niin kuin myyttinen hahmo, että niin kuin vuosituhansia on puhuttu, että tämmöinen äijä on tulossa, vähän niin kuin Jeesus. Jeesus juttu. Juttu vähän niin kuin Jeesus-juttu. Niin, niin. Mutta niin kuin siis niin siis The One. Mutta ehkä niin kuin vittu se varmaan niin kuin tämä lähdemateriaali on tämmöinen kelpaamaton elokuva. Joo. Sitä on monen, tai siis yksi kaveri sitten hyvin kirjoitti, että kun se lähdematskukin on kirjoitettu semmoiseen tyyliin. Tämä on tosiaan paha kommentoida, kun en ole sitä lukenut, mutta se on niin kuin tosi vaikea filmata sillain luontevasti normaalin elokuvakerrontaan sopivaksi. Aha. Siinä on tosi paljon semmoista, niin kuin, että se vaatisi jotenkin semmoisen hyvin niin kuin, totaalisen mylläyksen. Niin, onko mä ymmärtänyt oikein, että tätä on yritetty niin kuin vitu pitkään? Mm. Siis tyylin kirjan ilmestymisen jälkeen niin kuin yritetty saada filmatisoitua, mutta oliko ei ole vaan oikeat ohjaajat. Jodorowskin niin kuin joo, yritys oli ensimmäinen. Niin joo. Semmoinen konkreettinen, että sitä joo, lähdettiin eli kuvaamaan. Alejandro Hodorowski sitten yritti tehdä sitä 70-luvulla, ja sitähän suunniteltiin vuosikausia, ja siihen lyötiin miljoonia tiskiä. Okay. Siis niin kuin tehtiin suunnitelmia, mutta se karjutui sitten siihen massiivisuuteen. Ja siis se just, että se lähdekirja, niin kuin, eikö se joku 1000-sivuinen epookki? No varmasti. Niin, mutta niin kuin siis se, että niin kuin se ei sellaisenaan sovellu varsinkaan yhdeksi elokuvasta, jos sitä matskua on niin paljon. Ja tämähän yrittää, tämä Lynchin versio yrittää tehdä sen koko kirjan. Ja niin kuin, siis siinä, missä Denis Villeneuve tekee sitä varmaan sen kolmasosa sitten siitä, että sehän loppuu siihen yhteen kohtaan. Ja tuossa kun me tätä katsottiin, niin että muuten nämä kohtalaisen samanlaisesti etenee siis tämä se Lynchin ja sitten Villeneuve-versio. Sitten siihen, missä Villeneuve loppuu, niin sitten tässä niin kuin versiossa Lynch pistää sitten oikein turbovaihteen päälle. Joo, siis niin kuin suoraan sanottuna lähtee kävelemään varmasti joku tunti-puolitoista tuntia juonta. Siis, siis siinä niin kuin hahmoja ilmestyy, hahmoja häviää. Ja siis... Kohtauksista siirrytään toiseen niin ilman semmoista minkälaista jouhevaa kerrontaa ja sillä vaan niin kuin annetaan semmoisia lyhyitä pätkiä, että... Yhtäkkiä ne on rakastavaisia, se pooli, ja sitten se tyyppi, joka niinku antaa vihjeitä sieltä Arrakikselta. Se jotenkin, tämäkin olisi semmoinen, että olisi kiva niinku tähän Lynchin dyyniinkin sellainen syventyä oikeasti tähän niinku taustataprosessiin ja siihen, niinku, että miten se on niinku kuvattu ja mikä siinä on. Koska mulle jää ainakin hyvin vahvasti semmoinen kuva, että siinä on ollut leffa suunnilleen puoliväliin kuvattu ja sitten on tullut tuotantoyhtiö sanoa, että hei, nyt täällä pitää saada niinku Disney, se on rap. Ja sitten on vaan niin kuin oltu pakko sellainen, että siellä on niin kuin punakynä alkanut viuhumaan kässäristä ja alettu sitten niin kuin työstään. Että jotenkin tämä on nyt muutama kohtaus kuvataan ja sitten on saatava purkkiin. Että. Mutta se mun täytyy sanoa siis, että mua tämä ei kyllä jättänyt millään tavalla niin kuin kylmäksi, vaan siis päinvastoin se niin kuin se semmoinen niin kuin se loppupuoliskon kaoottisuus ja semmoinen täysin niin kuin ihan älytön siis semmoinen niin kuin se kerronnan puute ja se semmoinen niin kuin vittu unijaksoja sekaisin ja vähän niin kuin läsitään jotain niin kuin ja semmoinen niin kuin ihan täysin semmoinen siis naivisuus ja kaikki semmoinen niin kuin ei tässä ole mitään järkeä. Ei tää on ihan älytön leffa. Ja sitten tuli semmoinen just toi niin kuin että
ei vittu, kuitenkin siihen on upotettu rahaa ihan tolkuttomasti isolla tuotantoyhtiöllä, isolla niin kuin suuren budjetin tuotantoon, ja silti saatu semmoinen ihan täysin käsittämätön kämä. Mun täytyy sanoa, että ne on hämmästyttävän niin kuin samanlaisia, siis tää Villeneuve ja sitten tää... Niin visuaalisesti. Siis siellä oli kohtauksia, mitkä on nyt melkein suoraan siinä. Joo, joo. Ja siis, niin kuin, siis se, että niin kuin nämä puvut. Joo. Se on mun mielestä ihan suoraan siinä. Mä en tiedä, kuinka hyvin ne kuvataan sitä kirjassa. Näin enää jutut vielä näin. Niin. Se, mitä tässä ei ollut sitä hyönteiskopteria, mikä on siinä niin kuin aika iso niin, juttu. Että se, mä tykkäsin siitä. Niin, se oli ihan hyvä. Mun mielestä se oli taas ihan hölmö, koska minkä vitun takia, jos niillä on ihan massiivisen upea Space Age-teknologia, niin sitten siellä on joku semmoinen vitun vanhanaikaisella mekaanisilla hiivillä toimiva semmoinen hyrräkopteri, joka menee heti paskaksi, kun siihen vähän lentää vittu siipeä roottorin tai hiekkaa roottorin väliin. Se taas, mikä... ei ole millään tavalla suunniteltu niin kuin optimaalisesti näitä olosuhteita. Mutta se mistä mä tykkäsin tässä vanhassa enemmän oli se, että näissä kun taistelukohtauksessa ne oikeasti ammuskeli, eikä niinku tekenyt niinku tyhmää niinku mitä kung-fu-taistelua tällä. Mun mielestä se on niin nähty ja niinku niin vittu siis, lise jo nykyään. Siis, joo, toi muuten jännä, kun sä mainitsit, niin tossa kun tuli se kohtaus, että ne harrakenit, kun ne oli, niin hyökkää sinne Arrakinikselle ja sitten pommittaa aika vitusti ja sitten se tulee jalkajoukot tuhoamaan, niin se oli semmoinen vähän niinku ehkä luontevampi se niinku, myöskin se niinku Man Battle siellä, että se ei ollut sitä just, että kun se tuntui niin päälle liimatulta siinä Villeneuven duunissa, että siellä on niinku ihan vitunmoinen avaruuslaivas tulee pommittamaan kaikki paskaksi. Ja sitten pitää näyttää minuutina ja sieltä, että siellä tulee jotain Braveheart-äjiä, niin kuin joo, vittu keisarin nimeen, ja sitten huidotaan miakoilla ja niin kuin sillä että hei, come on. Teillä on niinku vittu tämmösiä laserpommeja ja kaiken maailman plasmatykkejä ja sitten pitää jollain vittu käppyrä sattopelleilla mennä siellä taistelemaan. Joo, ja siis muutenkin toi niinku Villeneuve-versio, uusi versio niinku on huomattavasti enemmän toimintakeskeisempi. Mm-hmm. Koska esimerkiksi tässä oli se kohtaus, se, kun se nää justiin nää, ketkä nää nyt nää aavikkoihmiset, ne on nää. Arrakis. Niin, ja se ketä nää, niin Fremenit, niin se kuka näyttelee tässä toi. Siis se, kuka näyttelee, uudessa näyttelee toi Javier Bardem, tätä hahmoa. Mä en vittu nähdä, nämä nimet on niin absurdeja tässä leffassa. Kukaan näin, että voi muistaa. Hulki. Ja tässä se näyttelee toi, Everett McGill näyttelee sitä hahmoa. Niin siis se, sinähän oli pitkä taistelukohtaus siinä Villeneuve-versiossa. Tässä se tapahtui sellainen, näin, että oi vittu, miten se vitussa sä teit ton? Niin, niin. No vittu, mä tekin vaan liikkeen tämmösen. Ja siis siinä oli, sanotaan näin, että tässä vedetään mutkia. No. Paljon nopeammin. Siis todella paljon. No joo. Siis ja siis niin kuin mutkat menee nopeasti suoraksi ja sitten jää asioita kertomatta, mutta... No, jos aletaan nyt vertaa Villeneuveen. Että kun Villeneuve käytti 2,5 tuntia tähän niin kuin ekan puoliskon kuvaamiseen. Tässä meni melkein se saman verran aikaa, että me saatiin koko leffa. Niin, se koko leffa, joo. Ja sitten siis se oli mutta siinä oli varttiin. Niin. Mutta se, että kun mitä Villeneuvin, niin kuin, että kun tätä leffa oli mennyt joku 1:30, niin alkoi sitten se aavikkokohtaus niin kuin menee ja sitten tuli se kohta, eli se kuvattu se loppupuolisko käytännössä 40 minuuttia. Eli se seuraava leffa, mitä Villeneuveltä on nyt tulossa. No en minä tiedä, mitä sieltä Villeneuveltä on tulossa, mutta siis tässähän oli tosi paljon oli sitä, siis Lynchin, että tämähän hirveän paljon oli sitä, että se koko backstoryhan kerrottiin siinä alussa sillä että se vaan kertoja niin kuin kertoi sen koko sen niin kuin kuvion, että miksi tässä on tulossa tämmöinen taistelu, niin sehän kertoi sen, että okei, niin. Täällä on tämmöinen planeetta, ja sitten täällä on tämmöisen kansa, ja sitten täällä on tämmöinen kansa, niin. Ja ne kähyä toisiaan vastaan, koska sitten täällä on tämä emperori, joka on pistänyt ne kähyä toisiaan vastaan. Ne koko se taustajuoni, niin, vaan niin kuin kerrottiin ensimmäisen minuutin aikana, niin semmoisella kertoja äänellä. Joo, ja siis se oli Virginia Massen, joka oli laitettu yhteen ne pääosan sitten. Mutta siis tämähän on kuitenkin se, että tämän tarinan kertomisen Villeneuvella kuitenkin sitten meni jo se, niin kun, tai sitä leffan kulusta niin siis, oli mennyt jo hyvän aikaa. Saattaa ihan hyvin olla, että tämä kertoja tähän alkuun on lisätty post-production. Ne on tajunnut, että ei vittu, tätä ei, tämä kuka, niin, tätä tämä ei kukaan selittää. Muuten tajua tätä, että mitä tässä elokuvassa tapahtuu. Toisaalta kun me ei olla luettu sitä kirjaa, niin eihän me tiedetä, että mitä siinä kirjassa on niin tuotu esille, että onko se, onko se niin kuin alkutilanne pedattu sinne jotenkin. Mutta siis mä yritin koko ajan ajatella sitä silleen, että mä koitin unohtaa se Villeneuve-versio tästä, mutta niin kuin, en mä siinä onnistunut. Ja siis tavallaan mä oon ihan iloinen siitä, että mä olin nähnyt se, koska siinä kuitenkin selitetään, se ottaa paljon enemmän aikaa näihin. Tässä oli helpompi ymmärtää näitä tapahtumia sitten, koska jos ei ole sitä nähnyt, niin mä voin, että välillä olisi voinut, että hei, what the hell, mistä sitä yhtään? Mutta se, mistä mä tykkäsin tässä, että tässä oli niinku vielä rohkeammin vedetty sillä tavalla, että se Villeneuven versio on kuitenkin sellainen aika niin kuin perinteistä elokuvan kerrotaan, vaikka se on siis tosi niin kuin skifiä ja Villeneuven tyyliin semmoinen slow burn ja niin kuin
tunnelmaan luotanut. Siis Lynchin tässä versiossa, niin kyllä siinä oli semmoisia tosi absurdeja juttuja, semmoisia groteskeja juttuja, ja just se niin kuin paronikin se, että siellä törkitään jotain vitu finnejä, putsataan samaan aikaan, kun se puhuu siinä, ja kaikkea semmoista, niin kuin, mikä on kyllä niin kuin, tämän hetken elokuvakatsojalle varmaan monelle tosi liikaa. Ja siis joo, ja sitten niin kuin... oli se käsijuttu, kun se pisti käden siihen kipupoksiin, se kuvitteli, että se sulaa se käsi ja tällä. Niin kuin siis, joo, tämmöisiä pieniä yksityiskohtia. Ja, siis, ja sitten se, kun sillä yhdellä jätkällä oli se joku, mikä sydäntulppa, se nännikoru siinä, minkä se repasi. Tätä ideaa ei ollenkaan siinä. Ja siis se on, muutenkin tuntuu tähän verrattuna siis tosi sanotaan silotellulta. Niin, versiolta. Ja siis semmoinen vähän niin kuin kiiltokuvamainen niin, versio. Niin, kaikki niin, näyttää tosi hyvältä. Niin. Kaikki näyttää, niin kuin, vaikka sen on niin kuin, se aavikkomaailma on tosi niin, rajuja. Siis niin, Villeneuve. Kaikki on semmoista niin kuin, kuitenkin niin kuin, kaunista katsella. Ja. Kun taas tässä oli tosi paljon semmoista niin kuin, iljettävää ja rumaa ja niin kuin, ällöitä. Mutta se, mitä mä kans haluaisin nostaa tuosta Lynchin versiosta paljon enemmän esiin kuin Villeneuven versiossa, oli niinku nämä practical effectit. Joo, totta kai. Oli vittu, oli kyllä siis muutama semmoinen oikeasti tosi hienoja juttuja. Siis madot oli hyvin tehty mun mielestä. Niin siis esimerkiksi se, kun se meni sateessa se nimi ja sillä oli semmoinen liitävä sadevarjo sen päällä. Et se oli nyt tämmöisiä pikkujuttuja, mihin mä kiinnitin huomioon. Ja siis se, että ainoa mikä tuossa ehkä vähän on niin kuin ajan hammas on, purru on siis nämä tämmöiset visuaaliset niin, efektit, siis se, näkee selvästi, että se on tai green screen niin, kuvattu tai blue screen edessä kuvattu, mutta se nyt on sen ajan aika... Eikä se, mua niinku se ei häirinnyt mua. Mutta tosi hienoja juttuja oli, ja siis kyllä mä tykkäsin koko siitä niinku visuaalisesta ilmeestä, mikä siinä oli, että siinä oli tosi paljon tämmöistä niinku steampunk-juttua niissä kaikissa laitteistoissa ja muissa, ja höyryä paljon ja kaikkea semmoista kuparia ja messinkiä ja niinku semmoista erikoisia niinku pukuja ja joo, ehkä niinku puhustukset ja muuta. Ne oli ehkä kuitenkin sit vielä niinku innovatiivisempia, varsinkin kun miettii, että ne on silloin 80-luvun alussa tehty. Ja pahikset oli parempia. Mä tykkäsin tästä pahikset. Tässä oli pahikset, oli etenkin se vitun läskeä ja puolinaamaa finneinen, niin vittu se oli niin vastenmielinen. Baroni ja sitten tässähän näyttelee Stingi toista näistä niin oikeista kädistä ja sitten Paul Smith suoraan keskiyön pikajunasta näyttelee sitä toista. Eihän niillä nyt kauheasti repliikkejä ole, mutta... Ne oli vastenmielisiä hahmoja, ne söi koko ajan jotain lihaa. Niin kuin tässä eli menee. Hei, ja yksi muuta pitää sanoa tästä, siis musiikit. Oli. Hyvät, Toton tekemät musiikit. Niin siis mä muuten mietin, siinä on Toto merkitty niin yksi musiikin tekijäksi, mutta sitten toinen oli siinä, että Professi Teeman on tehnyt Brian Eno, ja mun mielestä kyllä se kuulosti paljon enemmän niin kuin, anteeksi nyt vaan, joku varmaan osaa sanoa nämä suoraan, mutta siis mun mielestä se kuulosti siltä, että siinä oli se Enon musiikki aika paljon isommassa. Siis se on se Syna-artisti. Joo. Niin Toto ei kuitenkaan, en mä tiedä. Tässä on jossain kohtaa vähän semmoista rokattavaa. Niin ja siis oli semmoinen sankardista musiikki. Niin. Tämmöistä, mitä mä olisin kaivannut siihen myös tähän niin kuin uuteen versioon. Se oli semmoista justiin ambienssihuminaa. Niin. Mutta, niin kuin... Siinä oli paljon sitä, mikä on siis silloin, että jossain kohtaa, kun sitä alkoi tulemaan elokuvissa, jossain Interstellarissa ja semmoisessa, se kuulosti jotenkin tosi uudelta ja semmoiselta, niin kuin, että wow. Nyt on hienoa kamaa, mutta sitä on ollut varsinkin noissa skifi-leffoissa tosi paljon sellainen, että ylipäätään tämä nyt oli jotenkin sellainen muutenkin niin etäinen, eikä tässä näitä hahmoja niin kuin jaksanut miettiäkään, että niihin jollain tavalla jotain samaistumispintaa saisi. Mutta ei se kyllä niin kuin siinä Villeneuven leffossa, yhdenkään hahmon kohtalo ei kiinnostanut vittua. Ei, niin ja siis se kun se, mä luulen, että kun se kerronta on sitä, että siinä on niin kuin avainkohtausta, avainkohtausta, niin siinä ei ole yhtään sitä sellaista suvantokohtausta. Ei, niin, yleensä semmoista niin kuin syventävää. Niin, missä kehitellään näitä hahmoja, niin, niiden niin kuin suhteita ja tällainen. Siis yleensä... Se oli just, että se niin kuin alussa käytettiin se ehkä niin kuin parikymmentä saa puoli tuntia siihen, että esiteltiin nämä hahmot. Että okei, on tämä tyyppi, on tämä tyyppi, on tämä tyyppi. Mutta ei siinä niin kuin tuotu millään tavalla sillain niin kuin semmoista, niin kuin, että ne muodostuisi ikään kuin katsojalle tärkeäksi tai jotain tämmöistä. Vaan ne oli vaan niin kuin semmoisia nukkeja, jotka siellä nyt esittää ne roolinsa. Ja sitten se, kun sä kysyit nyt näistä päänäyttelyistä, niin kyllä mun mielestä kyllä McLachlan nyt vaan on karismaattisempi kuin se joku random tippalinssi poju siinä uudessa filmissä. Kun sekin oli koko ajan semmoinen, se näytti vähän siltä, että niin kuin, joo, että jonkun pitäisi silittää sen päätä, kun se vähän niin kuin meinaa tippalinssiin karata. Ja siis koko ajan semmoinen niin kuin vähän surkeena. Niin ja sitten se oli siinä Villeneuvissä, niin kuin Villeneuve-versiossa, se jätkä vähän niin kuin ajoi niin kuin porukkaa vähän jopa kuseen. Niin kuin sillä, että kun se meni sinne niin kuin sitä Spicen perään, niin kuin, kun niitä tyyppejä karkaili sieltä
sitä puimurista. Mm. Niin sehän meni siinä Villeneuve-versiossa ulos vielä vittu haahuille. Niin, ennen kuin se soturi tuli ja nehän meinas saatana siinä niin, joku alle. Se näki siellä sen joku unen. Niin. Joo. Ja tässähän jätettiin ihan suosiolla niin, toi paska niin, pois. Että... Mut, joo, ja sitten sitä paitsi tässä on myös Jean-Luc Picard, eli niin. Patrick Stewart, joo, joten joo, helposti tämä voittaa. Niin kuin sillä ei ollut mitään muuta tämän päivän ulkonäköön, kuin ainoastaan sillä oli mulletti. Eikö se oli kyllä Skullet. Skullet. Siis just tämmöistä hahmoista, kun se Jason Momoakin oli siinä uudessa, niin jotenkin semmoinen stereotyyppinen action-sankari, josta ei siitäkään kiinnostanut, mutta se mikä siinä oli, se oli kyllä se Stellan Skarsgård siinä Baronina, niin se oli kyllä parempi. Semmoinen, se oli, se oli tosi parempi. Semmoinen se oli niin kuin uhkaava ja semmoinen sanoa, aitosti niin kuin... Muutamassa kohtauksessa just tässä filmissä nämä pahikset, niin oli vähän ihan tahattoman koomisia. Niin siis oli koomisia. Siis yksi naureskeli koko ajan, se ei sanonut mitään, se vaan oli siellä naureskeli vaan. Tai no, mä sanon nyt oman mielipiteeni, että niitä ei oikein voi verrata, koska toi on kuitenkin niin paljon vanhempi ja niin paljon semmoinen, niin kuin, täytyy sijoittaa se siihen ajankohtaan, milloin se on tehty ja siihen nähden sehän on niin kuin visuaalisesti ihan älytön ja tota, niin tuotantoarvot on tosi huikeat ja muut, että tarinan kerrontahan siinä nyt kusee ihan täydellisesti. Mutta ja sitten se on kuitenkin loppua kohden varsinkin niin kalkkunaista roskaa, että kun ne oikeasti siellä se armeija ratsastaa sillä hiakkamadolla ja sitten siinä tämä kylmä Clackland ja sitten se Twin Peaksä ja hymyilee toisilleen sillä oikein maireesti, vähän homoeroottisesti jopa, niin, tota, niin siinä tulee semmoinen olo, että ei huh, miten tämä on niinku ikinä päässyt edes vittu loppuun no siis, niinku tässä niin. Teattereihin asti. Mutta sitten taas niinku Villeneuve-leffa, niin ei mulle jäänyt siitä minkälaista semmoista, niinku, tämä kuitenkin herätti semmoisen myönteisen tunnekokemuksen loppupelissä. Mä annan tälle vanhalle 3 tähteä. Ja Villeneuvelle annan 3,5 tähteä. Koska mä oikeasti pidin siitä Villeneuven tota, maailmasta, mitä se rakensi myöskin musiikkien kautta. Se musiikki on oikeasti vitun hyvä, mitä mä kysin kummankin leffojen musiikista, mutta tota, Villeneuven paketti oli silleen ehyempi. Että se, oikeasti, mä niin toivon, että se tarina kuitenkin kerrotaan loppuun. Että se on niinku se pääohjelmis. Ja sitten mä haluaisin tehdä niinku kokonaisen ison arvostelun siitä. Se kuitenkin jäi niin vittumaisesti kesken se. Joo, no siis mä oon ihan samaa mieltä, mitä sä sanoit. Ja myöskin ihan samaa mieltä, mitä ollaan ihan samalla linjalla tässä. Mutta niinku, tällä mä kiteyttäisin siihen, että mun mielestä niinku tää Villeneuve, se on niinku, tarinallisesti se on parempi. Mutta se on sitten taas toisaalta taas se on paljon silotellumpi versio. Se on niinku enemmän kliinisempi versio tästä, että niinku mulla no, on tosi mainstreamimpi. Niin mainstreamimpi ja sitten siinä ei ole mitään sitä yllättävää ja siinä on niinku siis eniten ei lynchi. Lynchi elokuva. Siis niinku jos tuossa ei lukisi niinku tää David Lynch elokuva, niin mä en välttämättä edes tajua sitä. Tää on hyvin kiinnostavaa. Ei siinä semmoisia niinku lynchmäisyyksiä on muuta kuin ehkä just tässä niinku vaikka hahmojen absurdi tai siis semmoisessa niinku muutama grotesquiudessa ja semmoisessa. Siis semmoinen flasheri kohtaus. Niin, ehkä muutamat semmoiset unikohtaukset siinä oli, että mistä tuli just mieleen. Varmaan molemmille mä annan 3 tähteä kuitenkin. No mä annan sille 2,5 tähteä tälle 3. Okay. Tai 3,5. Kohtalaisen samalla linjalla ollaan. Eiköhän tää tyyni ole sitten tässä sitten upotettu hiakkaa sitten. Joo, kiitoksia jätkät, kun olitte katsomassa tänkin. Ja sitten palataan ensi kerralla. Kenties seuraavassa jaksossa puhutaan sitten Bondeista. Nähdään. See you! No niin. Kotiläksä! Niin, siis kotiläksä. Mä katson tää viihuossa.